Ellipse e-kirjapalvelu on e-kirjastossa. Se löytyy Outi-verkkokirjastosta. Mene osoitteeseen outi.finna.fi ja klikkaa etusivulta e-kirjasto. E-kirjat Ellips. Tämä on Ellipsin etusivu. Ellipsillä on myös samanniminen sovellus, jota voit käyttää. Sen voit ladata kännykkäkaupastasi ilmaiseksi. Harjoitellaanpa nyt Ellipsin käyttöä. Jos haluat selata kirjavalikoimaa, valitse kohdeyleisö. Lapsille tai nuorille. Täältä näyttää lasten valikoima. Valikoimaa voit selata nuolinäppäimillä. Tällainen on nuorten valikoima. Kirjoja löytyy eri kielillä. Kielen voit valita kohdasta Kielet, Suomi. Kuten huomaat, valikoimassa on sekä e-kirjoja että e-äänikirjoja. Osa kirjoista on heti lainattavissa, osan voi varata. Jos haluat löytää kaikista uusimmat kirjat, valitse lajittele uusimmat. Jos haluat lainata kirjan nimeltä Taikurin hattu, avaa kirjan tiedot kirjan nimestä. Nyt pääset lainaamaan. Valitse laina-aika, 14 päivää tai 7 päivää. Lue selaimessa tai lataa koneellesi. Lue selaimessa tarkoittaa, että voit lukea kirjan suoraan laitteellasi. Lataa koneellesi tarkoittaa, että voit lukea kirjaa myös ilman nettiyhteyttä. Valitaan nyt lue selaimessa. Kirjaudu sisään. Tarkista ensin, että kirjasto on pohjoisen e-kirjasto. Kirjoita kirjastokortin numero. Ja PIN-koodi. Kirjaudu sisään. Lainaus on valmis ja kirjaa pääsee heti lukemaan. Tekstiä voi suurentaa ja pienentää. Kirja palautuu automaattisesti, kun laina-aika päättyy. Jos haluat lainata jonkin tietyn kirjan, kirjoita kirjan nimi suoraan yläosassa olevaan hakukenttään. Etsitäänpä Apassit-sarjan kirjoja. Kirjoita kirjan nimi tai kirjasarjan nimi hakukenttään ja hae. Samalla tavalla voit hakea myös jonkin kirjailijan teoksia. Tässä näet Apassit-valikoiman. Saman kirjan voi joskus saada sekä äänikirjana että kirjana, kuten Aavehevosen arvoitus. Jos haluat varata kirjan, tee se näin. Varataan kirja nimeltä Pako. Kirjoita kirjan nimi hakukenttään ja hae. Tuula Kallioniemen Pako-kirja on varattavissa. Klikkaa kirjan tiedot auki kirjan nimestä
ja tee varaus. Varaamiseen tarvitset kirjastokortin tunnuksen ja PIN-koodin. Omasta kirjahyllystä näet lainasi. Tarvittaessa voit täältä palauttaa lainan. Näin toimii Ellips e-kirjapalvelu.